Moi, mä oon Markus Johansson ja Helsingistä kotoisin. Mun koulutustaustalla on liiketalouden tradenomi sekä sitten mä oon opiskellut Skotlannissa 1 vuoden vaihdossa rahoitusalaa. Ja muita koulutuksia mulla on lähinnä tuosta isännöintialalta, kiinteistöpuolelta, IAT, ITS, AIT, jotka on sitten omia tällaisia isännöintiin liittyviä jatkotutkintoja. Tuossa sitten ihan projektinjohtotehtävistä, mitä tuo tehtävä antoon kuuluu, niin mä oon niitä tehnyt kyllä lukuisia tässä 15 vuoden työuran aikana. Eli pelkkänä isännöitsijänä toimin, kun tein niitä töitä, niin siinä oli lähinnä liittyy noihin korjaushankkeisiin, mitä taloyhtiössä tehdään, sekä sitten pienempiin korjaustöihin, mitä sitten taloyhtiöiden hallituksen kanssa suunniteltiin. Eli niitä on ollut hyvin erilaisia. Ja sitten totta kai, kun on toiminut sitten isännöitsijä toimistossa vetäjänä, niin meillä on ollut useita hankkeita sitten hoidettavana siellä, mitä sitten liittyy yrityksen kehittämiseen ja toiminnan parantamiseen. Voisin muutamia esimerkkejä mainita tuosta noin, eli meillä on ollut esimerkiksi isompia töitä, mitä tehtiin, niin oli myynnin parantaminen yhtenä projektihankkeena yrityksessä. Eli meillä, mitä oltiin todettu, niin ei ollut myynti ja markkinointi sillä tasolla, kun sen olisi pitänyt olla. Ja kun nämä oli sitten tunnistettu, että mitkä niin kuin mahdollisia ongelmakohtia on, eli missä oltiin mainostettu ja keiden vastuulla sitten se myynti oli, niin todettiin, että se oli niin kuin liian vähissä käsissä. Ja sitä lähdettiin sitten suuresti muuttamaan. Ja tuossa, mitä tuolla YouTube-videossa muun muassa toi Phil Taylor sanoi, että hyvä projektijohtaja osaa luottaa asiantuntijoihin, eikä projektijohtajan tarvitse itse tietää kaikkia vastauksia, niin sitä myöskin hyödynnettiin tässä tapauksessa. Eli pyydettiin sitten tiettyä ulkopuolista apua, josta sitten aloittiin sitten projekti sen suhteen, että miten tunnistetaan sitten vielä ne ongelmakohdat ja mitä sitten siltä projektilta halutaan. Eli siinä Mike Koppenhout myöskin sanoi siinä videossa, että tärkeintä on tiedostaa ne tavoitteet ja sitten mitä asioita ollaan ratkaisemassa. Ja meillä ne tietyt asiat, mitä haluttiin ratkaista, niin oli sitten kauppojen ja tarjouspyyntöjen määrän lisääminen sekä sitten se mainonnan tehostaminen ja mittaaminen. Ja tuossa voi sanoa, että projekti onnistui loistavasti, koska saatiin tarjouksien määrä 10-kertaiseksi, mitä päästiin antamaan tarjouksia ulospäin, sekä sitten kauppojen parannus oli 5%–23%, eli kerrankin pääsi sitten olla mukana niin kuin oikein onnistuneessa hankkeessa. Ja muita on ollut sitten startup-yrittäjänä, missä on pitänyt myöskin olla erilaisissa projekteissa mukana, vaativimmista hieman helpompiinkin, ja erittäin tärkeää oli toimia sidosryhmien kanssa. Kiitos.